Siinä on sitten ulkokuvaa vähän tästä Koivistonkylän prismasta, missä äsken Patenkaa käytiin. Ja Patehan kuvaili nyt vähän näitä miittivideoita nyt ekana, niin nyt meikä tekee vuorostaan vähän raportin poikasta. Postiakin on siellä ja Hesburgeria ja Alkoa ynnä muuta. Koivuapteekki on siinä. Mitkä sun Paten mietteet? Kyllä, ei mitään. Tää on hyvä paikka, tässä on tullut uusia liikkeitä ja ei seudu uusia. Koivuapteekki on aika uusia, sitten yläkertaan on tullut. Kuinkas pitkä aika siitä on, kun tuo Koivuapteekki ja Hese niin otettiin käyttöön, onko siitä? Hese on ollut pari viikkoa varmaan korkeintaan ja Koivuapteekki on nyt jotain vuosia. Just, okei, joo. Kyllähän tää on ihan hienon näköinen mesta. Täältä on joku 4-5 kilometriä Tampereen keskustaan, niin... Joo. Kyllä. Mut me jatketaan Paten kanssa tässä sunisteluja, niin... Näihin tunnelmiin ja pilvisiin kuviin täältä Koivistonkylältä päin. Ai niin, ja sitten muuten terveisiä Haineman Hanemanille ja tuo Sillu Kympille. Jees, näihin tunnelmiin ja kuviin uudemman kerran.